koira kalastaa. Joo, nyt noussu. Nyt noussu. Sieltähän se otti. Sieltähän se ahven nousi. Nyt. Kylläpä oli hyvän kokoinen ahvento. Se imasi kyllä se jikin kunnolla. Mitä se on jikin? Niin. No enhän mennä, että millä tookilla pii. Sulla on tookka. No, pyyhti pilikki. Ei, se morri. Nyt tullaan seuraava. Kohta iskee kiinni. Nyt! Kannattaa isää vaihtaa äkkiä jiki, jos ajat kaloja vielä sua. Tullut ihan hyvän kokoista möllikkötä. Kuinka siitä jo tehdä on? 4 metrin paikkilta. Nyt on tulossa seuraava tuossa. Kohta. Nyt. Oh, kato. Eiku iso on nouvoa. Nyt tullu, nyt tullu. Nyt. Tämä ei ole ihan niin iso. No on se tuokki ihan. Siinä otti nyt Palajärven Jussin tekemään tasapainon. Jussi oli tämän näköisen tasapainon tehnyt. Nyt on kiinni. En ole. 800 metristä tätä möllykkätä tullut. Vielä tuli sitä yhdestä reiästä. Ei ollut kamera edes pienellä, niin siinä tuli kunnon möllykkä. Saarella. Joo, se oli tämänkertainen jakso ja katsotaan, että saadaanko loppukaava sitten. Vieläkään saadaan jaksoja, mutta tämmöstä oli tänne ja jää on aika pehmeitä. Jäätä on kuitenkin semmonen 40 senttiä tiellä ja teräsjätäkin on sen verran, että vielä kantaa, että mutta katsotaan, että mitenkä piässäkö vielä ensi viikolla, mutta tämä viikko ainakin todennäköisesti pystyy vielä pilkimään. Mutta ei mitään kuin näihin kuviin ja näihin tulleen. vkstore.fi